Arto Karvonen on nimi ja suunnittelija on toimenkuva tässä Savukosken toimistolla. Vuodesta 2010 asti on ollut suunnittelijana. 7 kilometriä tästä toimistolta on kotipaikkaan matkaa. Innostus varmasti aika lailla isän tuomana, että isä oli ammatiltaan metsätyöopettaja ja jonkun verran oli tässä lajissa mukana. Mukava sitä kautta on niin semmoista ammatillista osaamista kartuttaa myös. Suomessa meillä on aktiivisia lajiharrastajia semmoinen 10-15. SM-kisoihin saadaan semmoinen 20 sahaamaan. Ja laji maailmalla, Euroopassa ennen kaikkea, niin todella arvostettu. Esimerkiksi Saksassa pelkästään lajin harrastajia on arviolta noin 2000. Suomella on kuitenkin 2000-luvulla joukkueen maailmanmestaruus ja 2 henkilökohtaista hopeamitalia. Kaikki aikojen paras suomalainen lajissa on Jouko Keskiaho, 5 maailmanmestaruutta. Joo, sitä itsekin mietti, että lajina niin arvostamaton laji, mutta niin paljon joutuu kuitenkin aikaa ja sitä harjoittelua tekemään, että minkä takia tulee joka kesä saha otettua esille, niin se on vain ne hauska. Ehkä se on se, joutuu tekemään tarkkaa työtä ja siinä on se oma kilpailuviettinsä ja sitten ratkaisevanahan siinä on se hermopeli aina, että jos sinä osaat sahata, mutta hermo ei pysy kurissa, niin silloin menestystä ei tule. Että milleistä ja sekunneista sahataan niin, ja virheitä ei kestä tulla, niin se vaatii sitten lujia hermojakin myös. Onhan harjoittelukin paljon muuttunut. Sanotaan viimeisen 5 vuoden aikana, että ennen ei tullut mieleenkään keskellä talvia kaivaa lumealta harjoittelupaikka esille ja ruveta sahaamaan altapäätä sahauksia, mutta tänä päivänä se taso on vain mennyt jo niin kovaksi, että se on vain se paikka kaivettava esiin ja aloitettava jo tammi-helmikuulla se harjoittelu sinne kesää kohti. Olosuhteet on hyvin paljon erilaiset, että tällä hetkellä sveitsiläiset sahaavat siellä niin, että nurmi vihertää ja minä joudun kaivamaan metrin lunta pois harjoittelupaikalta, että pääsen sahaamaan ja reenaamaan. Ja, laipankääntöä pystyy harjoittelemaan tietenkin lämpimässä huoneessa ympäri vuoden, mutta sitten taas nämä muut sahut, niin ne vaatii vähän enemmän sitten työtä ehkä mitä. Tuolla etelämpänä, jolloin maat mustana ympäri vuoden. Varmasti niitä, jotka saha on käyttänyt, niitä on Suomessa paljon. Ja minä uskon kyllä, että siellä olisi varmaan innokkaita kokeilijoita, jotka haluaisi lajia kokeilla. Niin ei muuta kuin tervetuloa heille kaikille. Että meillä mukaan mahtuuko nykäiseen hihasta tai saapi yhteystietoja jostain, niin yhteyttä voi ottaa. Suomella on semmoinen järjestö kuin Suomen moottorisahauskilpailijat ry. Sumokin. Täältä Sumokin kautta ainakin pääsee.